sitten tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen lännen elokuvien esittelykanavalle tänne DVD-saluunaan ja YouTuben viimeisellä rajaseudulle. Kanavalle, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkiä ei tarvita. Näin. Ja nyt ollaan osassa 50 ja elokuvaisi tällä kertaa nimeltään The Missouri Breaks ja sama suomeksi. Ja tämä elokuva on vuodelta 1976 ja tämän elokuvan on ohjannut Arthur Penn. Ja pääosista löytyy Marlon Brando, Jack Nicholson, Randy Quaid ja Harry Dean Stanton. Ja musiikin elokuva on säveltänyt John Williams. Ja elokuvalla on pituutta 2 tuntia ja 1 minuuttia, no sanotaan, että pari tuntia. Ja ikäraja on 15. Alright, tänään olisikin sitten vuorossa jo 50. esittely täällä DVD-salunassa, että onpahan näitä jo tullut tehtyä. Mutta isot kiitokset kaikille katsojille katsomisesta ja palautteistanne, että hieno homma, että näin paljon lännen elokuvista kiinnostuneita ihmisiä löytyy. Ja jatkakaa vaan samaan malliin. Että kiitos kovasti. Ja tänään olisi sitten esittelyssä varsinainen spesiaalielokuva, josta löytyy omasta mielestäni pari parasta näyttelijää ikinä. Eli tässä westernissä siis ovat yhdessä elokuvamaailman suuret legendat Marlon Brando ja Jack Nicholson. Joten voitte vain kuvitella, että tuolla kaksikolla ei huonoja leffoja tehdä, ja näin asia onkin. Todellinen persoonallinen huippuwestern on siis tänään esittelyssä, ja kun vielä musiikista vastaa John Williams, niin melko täydellinen paketti on tämä tässä juu. Ja elokuva siis ohjasi loistava amerikkalainen elokuvaohjaaja sekä tuottaja Arthur Penn. Ja tämä Penn innostui ohjaamisesta toisen maailmansodan aikana ollessaan komennuksella Englannissa. Ja jos kunnon noi thrilleritkin muuten iskee, niin suosittelen katsomaan myös hienon Hitchcock-maisen leffan nimeltään Dead of Winter vuodelta 1987. Se on hyvä pätkä se. Ei valitettavasti tietääkseni taida vaan saada kyllä Suomi-DVD vieläkään, mutta jos toi Lontoo taipuu, niin kannattaa katsastaa se heti. Ja Penn kuoli päivän 88-vuotissynttereidensä jälkeen vuonna 2010. Että pieno ohjaaja ja jälleen kerran kevyet mullat hänellekin. Ja sitten ihan triviana, että ei sitten ole muuten mitään sukua sitten näyttelijä siinä Pennille, että semmoista vaan. No niin, ja sitten toi Marlon Brando näyttelee Robert Lee Claytonia, legendaarista ja hyvin omaperäistä NS-järjestysmiestä, jonka rikas maanomistaja on palkanut hoitelemaan noi karjavarkaat, jotka sitten piinaa tuota pohattaa jatkuvasti siinä. Mokomat kiusankappaleet. Ja uskomatonta näyttelijätyötä jälleen herra Marlon Brandolta tässä leffassa kyllä, että ei turhaan mies ollut yksi maailman parhaista näyttelijöistä ikinä. Ja tätä roolisuoritusta ei kyllä kukaan pysty remeikkaamaan kyllä, ei ikinä. On sen verran uniikkia materiaalia kyllä, juu. Ja Jack Nicholson näyttelee Tom Logania karjavarasta, jonka ura sitten voisi sujua hiukan paremminkin. Ja en ole muuten tähän mennessä nähnyt paljon muita noita Nicholsonin westernejä, mutta hyvin se legenda sopii tähänkin genreen. Että, ja hei, saatte suositella mulle muitakin noita Jackin länkkäreitä, jos on tietämystä asian tiimoilta. Että pistäkää infoa, jos tiedätte. Ja oma suosikkileffa tietenkin ukolta on toi Shining, eli Hohto. Eli mielestäni maailman paras elokuva. Mutta se on tietysti vain minun mielipiteeni, mutta on se vaan perkele hyvä. Mutta kun leffassa on nämä kaksi legendaa, niin bet your ass, että laadukas elokuvatuokio on taattu. Voin taata. Ja Randy Quaid näyttelee Little Toddia, karjavarasjengin sekopäistä jäsentä, jonka hymy hurmaa niin taloissa kuin ehkä puutarhassakin. Ja Harry Dean Stanton näyttelee Calia, näin pitkällä kaavalla sanottuna. Ei se mies nimeä pilaa, ellei niin miestä, vai miten se nyt olikaan taas. No, jotain semmoista. Ja Stanton on myös pitkän linjan ja kovan luokan legendanäyttelijä itsekin. Ja itselläni tulee hänestä ehkä aina ensimmäisenä mieleen se Alien-leffan kovia kokeva konemies. Ja ukolla on ikää jo 87 vuotta tällä hetkellä, joten jaksamista ja terveyttä vaan hänellekin sinne. Että Harry Dean Stanton ei petä koskaan. Ja musiikista vastaa elokuvamaailman jälleen yksi legenda lisää, eli John Williams. Varmaan ootte kuullut. Kuka? Varmasti melko tuttu mies olettaisin kaikille. Ja hienoa musiikkia on maestro tähänkin leffaan taiteillut taas, että tämän soundtrackin hän sävelsi sitten just niin kuin vuotta ennen Star Warsia ja paljon muitakin mahtiteoksia häneltä tuli tuohon aikaan, että toki tulehan niitä silloin tälle vieläkin, mutta tuohon aikaan niin kuin tuossa 78-luvulla, niin oli parhaimmillaan ja tervimmillään sävelyskynä. Ja trailereita ei ole sitten eksynyt tähän pakettiin, mikä on sitten vähän harmi, mutta minkäs teet? Alright, mennäänpä seuraavaksi esittelykuvaukseen.
No niin, se olisi sitten esittelykuvauksesta huomenta päivää. Elikäs elokuva kertoo tarinan hevosvarkaasta ja kostoa hautuvasta Tom Loganista, jota siis näyttelee Jack Nicholson, jolla sitten voisi mennä vähän paremminkin, ja joka jenginsä kanssa suunnittelee perustaa tukikohta seuraavan kohteensa maille. Ja taistelu omaisuuttaan suojelevan tilallisen ja varkaiden välillä on sitten niin kuin valmis. Ja välillä sitten leffassa piipahdetaan Kanadankin puolella hoitamassa bisneksiä ja moikkaamassa ratsupolliiseja. Että juokse siinä hummaa, kun tuo taivas on niin tummaa. Tai jotain. Ja mukaan kuvaan astuu myös tilallispomon palkkaama varkauksilta suojeleva palkkatappaja Lee Clayton, jota siis näyttelee tämä Marlon Brando. Ja joka on sitten todellinen persoonallinen herra. Ja Brando on erittäin loistava roolissaan, kuten ehkä olen jo varmaan maininnut. Ja pääpomon ja Tom Loganin välin jengin välejä sitten ei myöskään yhtään paranna Loganin ja pomomiehen tyttären kuumana käyvä, noin niin kuin nykytermejä käyttäjäkseni, salasuhde. Vai pitäisikö sanoa salarakas tai kohusuhde? No, anyway. Mutta semmoista kaikkea on tässä ja mennäänpä sitten tuonne triviaan sitten. No niin, sitten riviat. Elikäs yllättävää kyllä, nimestään huolimatta, tämä elokuva on kuvattu kokonaisuudessaan Montanassa. No, ehkäpä sitten Montanassa on enemmän Missouria kuin näin heti alkuun luulisikaan. Ja Nicholson ei sitten pitänyt siitä, että toi Marlon Brando käytti kuvauksissa tommosia niin kuin muistilappuja, eli kuekardeja. Joten yhteyskuvauksissa Nicholson rikkoi aina ton Brandon keskittymisen joka kerta, kun Brando yritti käyttää niitä. Että eihän sitä nyt aina kaikkea muista, mutta saako sitä tolleen häiritä toista, kun legenda keskittyy, hei, come on. Ja Brando improvisoi melkein koko leffan ajan. Että alkuun ohjaaja Arthur Penn yritti ohjata Brandoa, mutta siitä mitään sitten tullutkaan, niin antoi legendan sitten improvisoida kaiken itse, ja hyvinhän se toimikin. Että Marlon Brando oli sen verran luonnon lahjakkuus, ettei sitä mitään turhia ohjaamisia siinä tarvittu. Että pitää sitä antaa taiteilijoille käyttää heidän luonnollisia taitojaan ja kykyjään. Että näin. Ja ekana kuvauspäivänä Brandon palkkiota ei oltu vielä ihan sitten täysin neuvoteltu loppuun asti, ja hän ei sitten suostunut näyttelemään ennen kuin kaikki olisi niin kuin valmista paperilla. Joten näyttelijät ja filmiryhmä pelasivat sitten vain niin kuin ensimmäisen päivän ajankuluksi jenkkifutista. Että rento aloitus sitten tällä filmillä siis. Ja päänäyttelijä Marlon Brando ja Jack Nicholson olivat oikeassa elämässä naapureita siellä Hollywoodissa, mutta eivät koskaan ole aikaisemmin näytelleet yhdessä vielä tähän mennessä. Mutta kyllä se naapuruus siitä varmaan parani, kun nyt yhteistä historiaa oli kertynyt. Hei, muistat, kun mä heitin siinä yhdessä kohtauksessa, että vittuisella kameramiehellä oli hirveä darra silloin ja blä blä blä. No mut kuitenkin, muisteltavaa varmaan heillä löytynyt tämän jälkeen. Ja Nicholson selvästi piti Brandon kanssa näyttelemisestä ja sanoikin, että maa järisi viikkoja ennen kuin hän saapui. Ja Brando oli hänen mielestään hyvin erittäin niin kuin tommoinen yhteistyöhaluinen ja kuulemma ystävällinen kuin lammas. Semmonen, joo. Ja Marlon Brandonin roolihahmo Lee Clayton kantaa tässä leffassa Creedmoor-kivääriä. Että semmonen asetrivia. Ja vielä viimeinen, että Brandonin rooli oli alun perin menossa Steve McQueenille, mutta hän sitten väitti jääneensä eläkkeelle. Ja vielä mitään eläkkeelle vielä silloin jäänyt oikeasti, mutta tosi valitettavasti vain muutama vuosi sitten myöhemmin, vuonna 80, hän sitten jäi lopullisella eläkkeelle, että rest in peace vaan, Steve. Näin, mutta hei, mennäänpä sitten seuraavaksi katsomaan tämä elokuvan traileri, niin näette minkälaista meininkiä on. Ja tämä on ehkä poiketin pikkusen pitempi kuin yleensä, mutta kun tässä on niin pahoksen hyviä ja hauskoja kohtia, että vähän venytin tätä traileria niin sanotusti. Mutta katsotaan tuo traileri ja palataan vielä hetkeksi tänne takaisin sen jälkeen. Noni, vilkas taas tää nytteni. Morjens! On May 19th, 1976, motion picture history will be made. America's two most electrifying actors will appear together for the first time in the most electrifying film of the year. Brando. Nicholson. The Missouri Breaks. You have the lips of Salome and the eyes of Cleopatra.
perfectly clear on that, Cal? I do not. And Jane does not. And the dozen dopes who work for me do not steal horses. But somebody does, don't he? Yeah! Adios, amigo. Do you want me? What? This is what your heart is. Your heart is like that. Raise your hand, sir, is on me. Where's your Creedmoor at, Robert Lee? Where's your cabbage shooting Mexican pistol with flowers on the handle, Robert Lee? Why don't you go get it? Marlon Brando. Well, that settles it. Jack Nicholson. Get up! Get up! In an Arthur Penn film. Missouri Breaks. People like that. Well, I'm not the crawling kind. I was just passing by, and I thought I'd ask you a question or two. There was a family of Logans out of Casey, Wyoming. There was four brothers, and the youngest was a kid by the name of Lonnie. It was all pretty quick, you know. Except for Lonnie, he was a fiddle player, and well, they killed him off right quick. Because some of the ranchers found him thieving or something like that. Anyway, I was wondering, would they be kin to you? No. No. Well, I didn't think so, because you don't carry a gun. No, I never carry a gun. Well, I never wear a gun either. Oh, once in a while I carry this little darling around. She's almost like a poem. You know, it's all hand done. Etched, you know. Scratched in silver. Ah, she's a beauty. Made for the president of Mexico, and I diverted it for $100 bill. But it doesn't shoot worth a damn. Some damn fool came along and filed off the top of the front sight there. And you have to sort of play with it. It isn't easy. Have a look at the rope. Not bad. There's one left. I doubt it. You're smart. Farmers ain't smart. I don't know this exactly where you came from or what you were doing, but I think you ought to go back to it because, well, you can't farm worth spit. Unless you lost your nerve. And in that case, cabbages is just what the doctor ordered. Is your nerve gone? Is your nerve gone? Yeah.
Or I want you to uncouple that car. Hurry up. I can't do it. I'm not sure I'm able to do it. Just get down there and pull the pin out. Go on. I'm a clerk. I'm not mechanically inclined. Hurry up. Nelson. Nelson, you're doing all right. You do this right, you can say you've seen Jesse James and live to tell the story. You're not Jesse James. You ain't Charlie Siringo. Just give me the money, Nelson. I'm not permitted to touch this. Goddamn money. Niin, se on sitten tervetuloa takaisin taas sieltä trailerimaailmasta taas tänne DVD-salunan hilpeään takahuoneeseen. Että sellaista menoa oli siis tässä elokuvassa, että eiköhän tuostakin jälleen saanut taas vähän käsitystä tämänkin elokuvan tarjonnasta ja niin edespäin. Että tämä on toisaalta hyvin perinteinen ja toisaalta hyvin epäperinteinen, persoonallinen ja omalaatuinen leffa, tämä on kyllä kaiken kaikkiaan, pakko sanoa. Ja tämän siis sanon täysin positiivisessa mielessä, että kyllä ne starat osaa nämä hommat. Ja tämä elokuvan nimi on viittaus Missourissa sijaitsevaan syrjäiseen alueeseen, jossa Missourin joki on tehnyt eroosiota paikalliseen maastoon, ja maisema on sitten sen seurauksena varsin omaperäinen. Että siitä siis tämän leffan nimi Missouri Breaks juontaa nimensä. Ja eli jos siis kiinnostaa nähdä lännen elokuva, jossa on ihan oikeita elokuvamaailman legendoja, niin tästä löytyy sellainen tapaus, että Marlon ei ole turhaan Brando, eikä Jack turhaan Nicholson. Ja Brando on ihan oikeasti hullu, loco. Että katsokaa vaikka itse tästä elokuvasta, ja sanon myös tämänkin vain täysin positiivisessa mielessä. Ja John Williamsin loistavaa musiikkikaan sitten ei mitenkään juuri huonot tätä leffaa millään tavoin, että melkein täydellistä voisin sanoa. Ja en enää oikein uskalla täällä paljoa tuuletella, kun muuten noi kattolankot rupeaa tippumaan päähän, mutta täydet suositukset täältä meikäläiseltä anyway. Joo näin, mutta kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuvaesittelylle luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluuna. Meikää sitten Mad Dog Markkanen, ja... Mitä hittoa? Ovikello soi. Kukahan perkele? Oho, se on Marlon Brando siellä, hitto, oven takana. Mitä ihmettä? Mitä helvettiä se tällä kertaa unohti tänne saluunaan taas?
No, täytyy mennä avaamaan ja katsomaan, että on se äijä toi Marloni kyllä, joo. No, mutta anyway, se on morjens ja molskis nyt. Morjens.